Huomenta, veli. Huomenta, sisko. Mennään kysymään äitiltä, jos me päästäisiin Millalle ja Tipitille yöksi. Selvä, minulla kestää vähän nousta. Joo. Äiti. Iskä. Mitä nyt? No, niin, että päästäisiinkö me tuolle Millalle ja Tipitille yöksi? Joko? No kai te nyt sitten tällä kertaa isä vie. Jipii! Selvä. Me pakataan ensin laukot. Joo. Mä otin jo sängyn mukaan. Mä vielä pakkaan. Iskä, mennäänkö jo? Nyt minun pitää mennä laittamaan aamupalaa tytöille. Tuossa on omenaa. Sitten mehu. Sitten toijuama. Sitten naksuja. Noin. Ja Coca-Colaa ei aamusta juoda. Joo. Nyt olen valmis. Kop. Joku koputtaa. Hei! Päivä, saisiko vaan minun lapseni tulla teille yökylään? No, kaipa se nyt sitten tällä kertaa sopii. Selvä. Jipii. Moi sänky. Moikka. Ota se sitten. Mä otan sitten se. Mä otan mun sängyn. Mä nukun sit näitten, kun illalla mennään. Mä nukun tässä. Selvä. Minä herätän tytöt. Milla herää. Vanilja herää. Joo. Moi. Moikka, Lumi. Ai niin joo. Moikka, Aku. Moi. Mitäs kuuluu? Hyvää. No niin. Ne tuli tänään meille yöksi. Jipii. Jee. Jos tänään mentäisiin delfiinin kanssa uimaan ja sitten mennään luonnosta ottamaan kuvia, jos ehditään. Joo, käyhän se. Joo, käyhän se. Mennäänkö kysymään sun äitiltä, että voidaanko me mennä nyt delfiinin Eka syödään aamupala. Ai niin. Onkohan äiti laittanut? Minä ja tuo Vanilja syödään raksuja ja sitten vettä. Me syödään sitten omenaa ja sitten trippiä juodaan. Joo. Mä haen ne. Mäkin. Jep. Oi. Tule Lumi. Ai ja sinä olet siinä Vanilja. Teiltä putosi vettä. Ei pudonnut. Tai noin silleen. Olipa herkullista ruokaa. Niin olikin muuten, mutta tippukahan jotain tuolta lipaston päältä, koska tuntuu vähän kuin toi kuulosti siltä. Ja Käydään kattoo, mä käyn. Okei. Ei siellä näkynyt mitään. Ei niin, mutta mennään nyt kysymään sun äitiltä, voidaanko me mennä sinne yökylään, kun tuonne delfiinin kanssa. Joo, mä menen kysyä. Äiti! Niin, mitä nyt? Voidaanko mennä kavereitten ja Millankaan tonne
Delfiinin kanssa uimaan. Niin. Vaniljaa. No ei vois. Miksi muuten sun lempinimi on Vanilja? En mä tiedä. Saadaanko me? Joo, saatte. Jepi! Mennään. Ui! Ui. Ui! Vau! Kuinka hyvä liike! Aika päheä liike. Oh, jee. No niin, kello on jo paljon, koska äiti, paljonko kello? Kello on noin 8. Me ei enää voida mennä ottaa luontoon kuvia. No mennäänkö nyt nukkumaan? Joo, mä pistän yöhatun päälle. Joo, minäkin. Joo. Mä menen nukkumaan. No niin. Sitten minäkin. Ei tää kaput. Ei tää. Tällainen video tällä kertaa. Me nähdään ensi videossa. Moikka!